Toki vähän. Joo. Kyllä se lähtee sit kun tarpeen löysätään sit hauskasti lyödä niin reippaan, niin sit se lähti muuta kuin vaan nyt. Se on ihan. Miten tää voi olla niinku tämmönen, että täällä pitää niinku oikeesti hakkaa se. Ota 98 vai 95? Aivan, diesel. Mulla ei jäätele, mä voin kaikki. Ei auta. Mulla loppuu kädet. Mä otan kohta. No, pistä tuu. Ja auta. Ei, tänään ollaan menty silleen, että ei ole kyllä noussut 150 yli sykettä tai muuta, että se on ollut sellaista niinku ylä-PK:ta. Niin siis tossa niinku jatkuvasti, mutta kyllä noissa tosi jyrkiskohdissa. No joo, ne nyt oli ne tosi jyrkiskohdissa, kun ei pystynyt liikkeelle, jos ei poika. Kahvi missä päin? Vuokramuu kovaa, toi mulle uuden takakiekon. Niin Larilla ainakin meni tunteisiin se, kun Jarkko meni sama kovasti. Ai niin, teillä ei ollut rehellisiä ne? Ei, no. Kesken kylän vaihtui yhtäkkiä. Toinen kyltti tuli sinne heti. Kahdella puolella sulla aina sitten hirveät pumppauspiratukset. Jutipumppu siinä. Toinen aamu Kalpessa. Tänään on ohjelmassa hieman pitempi lenkki. Ajetaan siinä samalla Porte Tudonsin nousun ylitse. Ja kun tällä porukalla sinne menee, niin arvahan mitä siitä taas tulee. Siitä ehkä myöhemmin lisää. Ketkä enää ketkä syö jotain suklaapatukoita? Niitä on
No, meillä on nyt tässä hyvä enemmän. Me vähän tuossa mietittiin, että niin kuin te tulitte, niin että mitä tässä tulee, että pitäisikö lähteä nyt. No Pasi, minkälainen oli tämän päivän lenkki? Mä oon ihan poikki. Mä oon kaikkeni antanut. Hyvä. Mä en jaksa enää. Hyvä, et ole aina. Mieti se ajoa. Mieti, ei ole se ajoasentakin. Oliko? No ruma se ainakin Okay, mutta siis mikä oli ajatus siitä tahdista, onko se nyt sitten niinku... No kun mä itse haluaisin nyt ajaa sit sellaista niinku PK:ta tuonne nousukin, mutta sellaista nyt sitten, että ei nyt... Mielestäni just sitä, ettei nyt yritä kaikkia pakottaa samaan tahtiin kuitenkaan. Joo, ei, kun siis tää oli vaan, että mikä se on, että alkaako tosta niinku 42 kilsan jälkeen sellainen tempo sykkiminen. No en mä tiedä aloittaako joku muu, mutta mä en ajattelu. Tarkoittaako lepopäivä siis oikeasti lepopäivää vai käydäänkö silloinkin ajamassa? No se on ihan niinku kukin saa itse päättää, mutta niinku jos käy ajaa, niin korkeintaan tunnin 2 ja 100 sykkeä. Mut Eerolla ei oo sykkemittaria, että tätä. No. Makkosen sai sillä tavalla aisoihin, että sanoi silleen, että syke ei saa nostaa yli 100 kun se tulee. Se on kyllä silleen babyface, että siellä on silleen... Siellä ollaan karaistumassa. Tää oli ihan normisetti. Nekin antaa niin kovaa kyyti joka päivä, että on pakko ihmisen välillä yrittää palautua. Niki päivällä, Jukka yöllä. Ai. Nyt on pakko antaa kylmää jaloille. Maistuu. Joka aamu maistuu. Tänään ei tarvitse kuluttaa. Aukeeko Pasi? Ei auke. Join kuidokin. Lopullisesti forever. Mulle se on ainakin sellainen... Yhtä isoa klönttiä vaan. Kyllä. Menet seinälle, sä et voi miettiä mitään muuta kuin... Polkimet kiristyy aina molemmilta puolilta aina eteenpäin ja sitten joo. Katsoo sellaiset, kun tässä on niinku vähän 2 eri kulmaa, niin et just näin laittaa, niin se lipsahtaa helpommin noin. Ja noin kun se laittaa, niin se pysyy tossa aika hyvin ja sit mä otan vaan tosta takajarrusta kiinni ja tommonen riittää. Yes. Tarvii varmaan noinkaan tiukalla. Sitten toinen. Sitten se antaa sellaisen torkuearvon, joka on yleensä siinä 0 huiteella, mutta niinku ei sen tarvi olla. Ja siis se muuttuu koko ajan vähän. Mutta on just hyvä. Onko hyvä? Ah, ja sitten nyt mitä? Nyt vaan aukko. Mä vääräs vai oikees? Mihinkä tähän muuten irtos kokonaan joku biitti? Koska tässä kun katsotaan nyt, niin miten se mukaan on? Niin kuin se on noin, joo. Niin on se normaalisti. Tai siis... Ei, mutta yleensä siis kaikki korvakkeet on niinku litistetty ja mulla on niinku pitänyt ruuvata sisäpuolelta. Esimerkiksi mun crossarin toi korvake. Siinä on sellainen kohta, mikä niinku, että se tekee vähän tällaisen näin. Mut se niinku se Nojaa se runko. Ja noin ja sit se on jotkut ohuinen tossa, mut siinä on sellainen S-kohta. Eilen me piettiin ihan lepopäivä. Käytiin siinä minä Erno jo ajamassa vähän tämän päivän reitin alkumatkaa, jota nyt sitten tullaan jatkamaan Golden Reitsille asti. Siellä sitten olisi tarkoitus ottaa 3 kertaa mäkivedot alhaalta ylös, jonka jälkeen jatketaan ihan normaalina kevyenä lenkkinä. Ikään tästäkin aika hieno päivä.
Ok. Oliko kaikki siinä? Kaikki. Niin on minullakin. Mennään syömään. Mitäs sanoo Pasi? Noutaja on tullut taas. Kaikkeni on antanut. Olen vielä mukana. Pojat ei ole hylännyt. Toivottavasti ei hylkää tänään. Kiitos. Kyllä mulla yli 30 kävi. Just siinä kohtaa kun me mentiin TVD ohi, niin mutta sitten jossain oli se pääasiassa myötästä. Eikö mä mietin vaan, että sen lopussa se tuntui vasta sieltä jossain. Ja se tuntuu aika jyrkältä. Se on tämän päivän sankariteot, niin ne huomenna enää painaa. Sehän menee aika sitsäkkiin, mutta niinku pääasiallinen ilmansuunta pohjoisesta etelään tuossa. Niin. Mut se jyrkkyys oli sillä, että heti kun kääntyi siihen niinku sinne pitkälle sivulle käytännössä, niin silloin se oli niinku tasasta se jyrkkyys siinä. Mut sitten toi vaihteli ihan sairaasti. Kyllä mä edelleen väitän, että siinä vaiheessa kun Niki tuli vetoon, niin se jyrkkeni ihan hemmetti. Mä näytän näin, mutta joo. Joo, jatka vaan. Niin, mitä olisi tapahtunut sitten? No, ei sitä varmaan niinku tavallaan maailmanhistoriassa olisi mikään muuttunut, toisin sanoen se oli koma. Oliko se joku Ultimo Kilometro segmentti vai? Oli. No. Onko tuolla ollut jotain pyöräkilpaa siinä? No on varmaan joku Pro Tour-taso, se on varmaan just siinä määrässä, voisin kuvitella. Onko nyt tuntemukset tässä vaiheessa leiriä minkälaiset? On kyllä aika hapoilla jalat. Kyllä tässä vielä pari päivää ajaa. Vielä jaksaa. Vielä jaksaa. Tää on mainio. Kalorihintasuhde on hyvä. 4 tämmöstä on €, 250 grammaa suoraan diabeettista. Nyt on kyllä makeen näköistä. Hieno paikka. No, on tää ollut aika rankkaa. Niki on päässyt takaisin tasolle. Tässä mennään pari mäkeä kiskattu aikamoista vauhtia. Mitähän tässä keksisi sanottavaa, kun videolle ottaa? Nyt ei tarvita puheita. Tää kertoo yksi kuva. Se kertoo kaiken. Sä et
et osaa yhtään jatsiakaan mistä. En osaa. Sitten sä yrität vielä haastaa mestari. En.